No niin, tervepä vaan. Nyt ollaan tulos tuolta Saarijärveltä, ollaan Säänäkosken kohdalla. Tuossa on se Sami Papitsi kuoleman silta, mutta siinä on nyt uusi silta tehty, se oli ennen puusilta. Ja tuossa oli se turmapaikka, silloin 73. Joo, tää kuulemma Äänekosken aluetta on. Ja tuossa tapahtui se kuolon kolari. Ja sulla on nyt Jyväskylään menossa tuota tuossa. Tultiin Saarijärven kautta. Eipä tässä sen kummempaa. Niin. Millaista silta on uusittu? Mä sanoisin, että ehkä joskus 90-luvun alkua. Joo. Sitä luokkaa. Joo. Ei tuot mikään kauhean iso. Joku joki menee siitä. Mutta tässä se tosiaan sattui. Niin siinä oli jotain kuuraa, siinä se oli puusilta. Niin, se oli puukansi silta ja se oli jäässä se silta. Jäässä se sillan kansi. Niin. Joo. Oli siinä vauhtiikin. Nyt tulee auto.